olisi vuorossa tämmöisen pillin korjausta. Clarinetin ostin tän eBaystä. Oliko tää nyt 24 € tai jotain. Mutta aivan täys raato, joka täytyy korkittaa uudestaan. Ja sitten tähän täytyy ostaa uudet pädit. Ne on vielä laittamatta. Pikkasen kesken ja tänään mä korjaan sitten täällä olleen halkeaman. Pistän siihen peukalotuen paikoilleen. Tälle uskaltaa nyt tehdä jotain näinkin suuria duuneja, kun ei tän hankintahinta ollut mikään kovin kummonen, mutta toisaalta mulla on ihan odotukset, että klarinetti sois vielä joku kaunis päivä ja ihan hyvin nämä korkitukset on tässä saanut onnistumaan. Puhdistamista ja huoltoa tää on vähän vaatinut, mutta on tää varmasti melko iäkäskin, että ei ihan tuore tapaus ole. Jenkeistä tilasin tän ja kuljetukset oli enemmän mitä oli sitten tän klarinetin hankintahinta. Jee, katsotaan mitä tosta tulee. Nyt seuraavaksi mä aion purkaa tästä kaikki ne avaimet, jotka on edessä, niin että mä pääsisin kunnolla hiomaan ja tekemään töitä, niin mä otan muutamat avaimet tästä pois. Pikkusen on ruostetta jousissa. Ne lähtee tosta ku öljyy ja pikkasen huoltaa niitä. Toi menee. Se onkin kahdesta kohtaa. Ihan mielenkiintoisen näköinen avain toi. Aika hienoa käsityötä. Sekin, että oli naurettavan halpa. Tosin tästä puuttuu yksi kosketin kokonaan. Ja sen mä rakensin. Pistetään vähän mikkiä paremmin. No niin. Sen mä rakensin sitten alusta alkaen uusiksi. Löysin netistä siihen käyvän. Mutta jouduin vähän muokkaamaan sitä. Tremelillä leikkasin siitä palasen pois. Ja nää hienoa työtä on. Kato, nyt ei näköjään tarvikaan ottaa.
Pistän sen takas, ettei se häviä. Ja tämän mä painan. Katsotaas. Siellä on vähän ruostetta. Korkit on tippunut ajan saatossa pois. Linja näyttäisi olevan ihan suora, ettei siinä ei oo ainaskaan mitään. Toi oli tosta suunnasta. Mä pistän sen noin. Siinä on vähän taittumaa. Mut ne nyt mahtuu vielä ihan hyvin siinä liikkumaan. Siinä on korkki tallella. Noin. Katsotaan, siinä oli vissiin vielä yksi avain. No enpä mä tiedä. Nyt joutuu vähän hioa. Toi olisi tietysti tossa. Otan ton vielä pois. Se on hyvä. Nyt kun kuvaa tän, niin osaa koota klarinetin. Vähän röhnänen. Se tulee sit puhdistettua vielä paremmin siinä yhteydessä, kun mä vaihdan pädit. Täällä puuttuu pädejä. Ei oo mitään. Oon mä tästä koittanut vähän ääntä ottaa, mutta kun ei oo näitä koskettimia, niin silloin eihän se voi oikein soidakaan. Kiva nähdä kuinka tää soi. Silloin kun tähän saa kaikki osat vaihdettua.